Tämä asemakonttori on mun yksi lempihuoneista, mutta varsinkin talviaikaan täällä on aika vähän käyttöä. Ja kun tulee isot pakkaset, 20 asteen, 15 asteen pakkaset, niin aika monena talvena mä oon sulkenut tämän huoneen kylmäksi. Ja ainoastaan sitten lämmittänyt, pistänyt ton vihreän kaakeliuunin lämpimään, jos on tulossa vieraita ja ihmisiä, niin silloin kaikki aina tulee jotenkin helpommin tähän tilaan. Tämä on kuitenkin sitten kutsuva, kun on paljon ihmisiä. Ei itsekseen tule hypittyä sohvalta sohvalle ja huoneesta toiseen, niin se on vähän sellaista turhaa sähkön kulutustakin ja turhaa lämmittämistä puillakin, että kaikkia huoneita lämmittää. Tämähän on ruma kuin mikä tämä mun ratkaisu, mutta kun tästä ruokahuoneesta, vanhasta postikonttorista on kulku kuitenkin talon läpi tuonne juhlasaliin ja sitten sieltä kylpyhuoneeseen ja toi on kylmätila talvella, niin tässä kun on 2-3 vilttiä, niin tämä oikeasti tekee tosi iso eron. Et pari vuotta sitten mä en laittanut ja tämä huone oikeasti oli vetosa ja kylmä. Ja nyt sitten kun käyttää tässä tällaisia rumia vilttejä, niin lämpö ei karkaa sinne kaikki. Ja sitten se on ihanaa, kun ne saa keväällä pois. Muista aina ilmanlämpöpumppua käyttäessä kylmällä kaudella, että älä jätä sitä automaattiasentoon. Tai sitten saavutetun lämpötilan jälkeen, ja varsinkin jos on vielä joku puulämmitys mukana, niin se alkaa tunkea sitä lämpöä ulos. Ei hyvä.